Okei. Eli kello alkaa ehkä olla puoli tai ehkä pari minuuttia ylikin, joten mä voisin pikkuhiljaa aloitella. Tässä näkyy dialla nyt otsikko. Tätä ohjelmaa olette tulleet katsomaan. Jos ette ole tulossa katsomaan tätä ohjelmaa, niin olette väärässä paikassa. Minun nimi oli Oona Hintikka ja olen harrastanut animea ja mangaa jostain vuodesta 2003-2004. Koneissa on käynyt 2006 vuodesta asti ja ohjelmaa on pitänyt tähän mennessä 4 kertaa animekonissa. Nyt ensimmäistä kertaa Desukonissa ja myös ensimmäistä kertaa yksin täällä puhumassa, joten hieman jännittää, mutta ehkä me selviydytään tästä. Tosiaan ikuisuussarjoista olisi tarkoitus puhua. Ja vielä sanon sen verran, että minut tavoittaa sosiaalisesta mediasta todella huonosti, mutta tuolla näkyy nyt tuo Enlexiina-nikki. Sitä voi käyttää, löytää Tumblrista, Instagramista, Twitteristä. Tosin täällä Twitterissä en oikeasti käy koskaan, mutta voin luvata käydä tämän ohjelman jälkeen siellä kerran, jos jollakulla on ollut asiaa. Ohjelman aikana, jos tulee kommentteja, niin kättä pystyyn, niin otetaan mikrofonia sitten sinne ja muutamia yleisökysymyksiä tulee. Muuten yritän puhua mahdollisimman nopeasti, koska olen ehkä laittanut liikaa materiaalia tähän luentoon. Mutta minä yritän pysyä mahdollisimman lähellä tätä mikrofonia vielä, että huutakaa, jos ääni ei kuulu, niin vaihdetaan. Mennään sitten ihan ekana ohjelman rakenteeseen. Eli tällaisia asioita tullaan käymään läpi ja tarkoitus olisi vastata kysymyksiin, että mikä on ikuisuussarja, miksi ikuisuussarja on, miten ikuisuussarjat toimii ja milloin ikuisuussarjat päättyy. Tosin tämä viimeinen voi olla vähän semmoinen kyseenalaisempi, että sitä ei ehkä pystytä ratkaisemaan tämän luennon aikana. Lisäksi täällä lopussa tulee sellainen osio, jossa te pääsette kaikki osallistumaan vähän enemmän, miettimään yhdessä, että miten tällä hetkellä käynnissä olevat ikuisuussarjat tulee joskus ehkä päättymään. Ja sitten jos jää aikaa, niin lopussa vielä loppukommentteja ja kysymyksiä. Sitten ennen kuin mennään yhtään tämän pidemmälle, niin tällainen asia. Eli minä itse olen pitänyt minimissään spoilerit näissä omissa puheosuuksissani, mutta en voi vastata siitä, jos joku haluaa kommentissaan tai kysymyksessään nostaa esiin jotain seikkoja, joita voidaan laskea spoileriksi. Ja varsinkin tuolla ihan vikassa osiossa, siinä ideoimisosiossa, niin saattaa tulla spoilereita joidenkin sarjojen kohdalta. Ja sitten siellä, että mietitään, että miten ikuisuussarjat on päättyneet ja miten ne tulee päättymään. Mutta yritetään mahdollisuuksien mukaan pitää spoilerit minimissään. Jos suututte, niin sitten se on teistä itsestä kiinni. Olen varoittanut. No niin, mutta ihan ensimmäisenä kysymyksenä, mikä siis on ikuisuussarja? Jotenkin kaikki te olette tänne löytäneet, eli teillä on ollut joku käsitys ohjelmakuvauksen tai muun perusteella siitä, että mikä tämä oikein on tämä ikuisuussarja juttu ja mitä se pitää sisällään. Mutta nyt ihan ensimmäisenä voisin kysyä teiltä sellaisen kysymyksen, että jos teidän pitäisi nimetä yksi esimerkkisarja, joka olisi ikuisuussarja, niin mikä se olisi? Kyllä. Tuli paljon ehdotuksia. One Piece varsinkin nousi sieltä ja se tuli ehkä mulle itsellekin ekana mieleen. Sitten sellainen juttu, koska en ollut itse kuitenkaan varma tämänkään jälkeen, että mikä ikuisuussarja oikeasti on, niin tein pienen tutkimuksen Googlessa tästä aiheesta. Eli googletin ikuisuussarja ja katsoin, että mitä siellä ekalla sivulla oikein näkyy. No, kaksi näistä ekasta tuloksesta viittasi johonkin suomalaiseen TV-ohjelmistoon. Sieltä nousi esiin Kotikatu muun muassa. Pätee mielestäni omaa mielikuvaani.
Sitten kolme näistä ekasta yhdeksästä tuloksesta liittyy jollain tapaa animeen tai mangaan. Eli siellä viitattiin Yoshihiro Takahashin sarjojen Hopeanuolen ja Weediin tällä ikuisuussarjatermillä. Sitten puhuttiin Inuyashasta ja sen päätöksestä. Se oli jostain vuodelta 2006, jossa ne spekuloi sitä, että päättyykö se ikinä. Ja sitten oli kommentti jostain animelehden artikkelista siitä, että joku oli iloinen, että Suomessa julkaistaan myös hyviä sarjoja, eikä vain niin sanottuja ikuisuussarjoja. Ja missään näistä esiintymistä ei sitten niinku yhtään selitelty, että mikä se ikuisuussarja on, eikä kukaan myöskään tuntunut tarvitsevan sellaista selitystä siihen. Kukaan ei myöskään kyseenalaistanut sitä, että näitä sarjoja nimitettiin ikuisuussarjoiksi, tai sitten sitä väitettä, että ikuisuussarjoja luettaisiin ja julkaistaisiin aika paljon. Mutta haluaisin kuitenkin määritellä sen ihan itse, mutta sanottakoon vielä tästä Google-tutkimuksesta hauskana loppukateettina, niin ne loput näistä yhdeksästä tuloksesta, eli niitä oli neljä sitten vielä, niin ne liittyi hautakiviin. Ja mä mietin siinä sitten, että tämä on jollain tapaa osuvaa, koska itsekin mietin, että siinä kun oottelen sitä, että se Luffy löytää sen One Piecein, niin saattaa tulla loppu itselle ensin. Joten voitte pitää tämän ikuisuushautakivisarjan mielessä, jos sitä joskus tarvitsette. Kyllä. Jep, mutta tosiaan, vaikka ikuisuussarja olisi terminä harvinaisen selvä, niin halusin silti jonkinlaisen määritelmän sille. Eli tässä nyt on hahmoteltuna tämmöisiä kysymyksiä, jotka saattaisi jollain tapaa määrittää ikuisuussarjaa. Mutta näissä kysymyksissä on se ongelma, että ne jotenkin sulkee pois sellaisia sarjoja, joita me intuitiivisesti käsitetään ikuisuussarjoiksi, koska no, jotkut sarjat vaan venyy ja venyy, vaikka niitä ei olisi yli 50 pokkaria. Jotkut sarjat jatkuu ja jatkuu, eikä koskaan jää kesken. Niin tätä määrittelyä oli vähän vaikeaa tai jopa mahdoton tehdä, mutta päädyin sitten lopulta kuitenkin tällaiseen määritelmään. Eli pääpaino tässä on siis se, että joku odottaa sitä sen sarjan loppumista. Oli se sitten pieni tai suuri fanikunta, mutta on pakko olla joku, joka tahtoo, että se sarja päättyy, eikä niin, että se sarja on kokonaan unohdettu. Ja myös se, että sen päätöksen pitää sitten loppujen lopuksi olla mahdollinen. Sen pitää olla vielä saavutettavissa, koska jos se sarja vaan jäisi kesken, niin eihän se sitten jatkuisi ikuisuuksiin asti. Tästä määritelmästä päästäänkin sitten seuraavaksi miettimään, että minkälaisia ikuisuussarjoja sitten oikein on olemassa tällä määritelmällä. Eli tässä näkyy listaus, joka on peräisin GoRanking-nettisivulta, joka on Japanin suurin, tai ainakin minun tietojeni mukaan Japanin suurin erilaisten mediatuotteiden, esimerkiksi sanomalehtien, TV:n, mangan ja animen tämmöinen markkinointi- ja suosiolistausten tekemiseen ja esittelyyn keskittynyt verkkosivu. Ja täällä sivustolla järjestettiin viime vuoden huhtikuussa tällainen kysely, jossa yritettiin selvittää, että mitkä sarjat vastaajien mielestä todennäköisimmin ei koskaan tule loppumaan. Ja tässä kyselyssä annettiin 2940 ääntä. Eli suurin piirtein saman verran ääniä kuin koko Desukon olisi äänestänyt. Todella pieni otos, jos ajatellaan tälleen tilastotieteellisesti, varsinkin Japanissa, mutta ehkä se nyt antaa jotain suuntaa ja sitä voidaan tämän ohjelman tarkoituksiin käyttää. Ja vastausten perusteella GoRanking muodosti siis noin 20 sarjan listan näistä äänestetyistä sarjoista ja tässä näkyy ensimmäiset 10 ja nyt voi kaikki Japania osaamattomatkin sieltä katsoa, että mitä sieltä löytyy. Listan kärjestä löytyy siis mukavasti juuri se One Piece ja Salapoliisi Conan, jotka on myös Suomessa julkaistu. Tästä One Piecestä nyt
yksityiskohtaisemmin, vaikka varmasti kaikki täällä sen jollain tapaa tietää, niin kerrotaan, että se on siis Eiichiro Odan aloittama sarja, vuonna 1997 alkoi, ja sitä julkaistaan viikoittain Weekly Shonen Jumpissa. Suomessa Sangatsu Manga alkoi kääntää sitä ja julkaista sitä suomeksi vuonna 2005. Suomenkielisessä Wikipediassa väitettiin, että sitä julkaistiin aluksi kaksi kertaa, eikö siis kerran kahdessa kuukaudessa, mutta me laskettiin, että se on ihan mahdotonta, jos niitä pokkareita on tullut 70, että sitä on pakko olla tullut kerran kuukaudessa, sitten kerran kahdessa kuukaudessa, ja nykyisin sitä tietämäni mukaan tulee kerran kolmessa kuukaudessa, ettei oltaisi ihan kiinni Japanin julkaisutahdissa. Kyseessä on ihan hillittömän suosittu sarja. Ja siis One Pieceistä ja sen suosiosta puhutaan tarkemmin vielä myöhemmin, mutta meidän edellisen dian määritelmän mukaan tämä on kyllä ikuisuussarja numero yksi, koska sitä odottaa, sen loppua odottaa isompi joukko kuin yhdelläkään muulla sarjalla. Eli tässä tosiaan ollaan ikuisuussarjan ytimessä. Sitä ei kuitenkaan oltu sitten äänestetty Japanissa ainakaan ykköseksi, vaan sieltä ykkössijalta löytyy tämä Salapoliisi Conan, joka on Gosho Aoyaman luoma salapoliisisarja. Siellä on ratkottu rikoksia vuodesta 1994 alkaen, eli hyvin samoihin aikoihin kuin One Piece on aloittanut. Ja sitäkin julkaistaan viikoittain Shonen Sundayssa. Ja pokkareita on kertynyt vielä One Piecea enemmänkin, eli niitä on 90. Suomeksi näistä tosin on julkaistu vain 77, koska Egmont kustannus lopetti mangan julkaisemisen vuonna 2013. Eli tavallaan tämä suomenkielisen käännöksen kohtalo on enemmän ilmassa kuin se japaninkielisen. Ei varmaan Suomessa saada ikinä loppuun suomenkielisenä. Tosi erityyppinen sarja kuin One Piece sekä suosion että juonen kannalta, joten palataan myöhemmin myös tähän, että minkä takia One Piece suosiosta huolimatta ei ollut se ykkössija ainakaan tässä listauksessa. Kolmanneksi listalla on sijoittunut oma henkilökohtainen suosikkini ehkä tältä listalta, Hunter x Hunter. Yoshihiro Togashin sarja alkanut hieman myöhemmin kuin nämä edelliset vuonna 1997. Ja edellisestä poiketen sitä on julkaistu vain 33 pokkaria Japanissa ja suomenkielistä käännöstä ei ole olemassa. Löytyy kuitenkin fantasiapeleistä, jos joku haluaa sitä ostaa. Monet ehkä tietää suurimman syyn tälle, että minkä takia Hunter x Hunteria on näin vähän ja minkä takia se on juuri tällä listalla. Eli Togashilla ei ole mitään kovin säännöllistä julkaisutahtia, vaan se sarja on tälläkin hetkellä tauolla, eikä kukaan tiedä, että milloin se tulee jatkumaan. Mutta aina silloin, kun sitä julkaistaan, niin se on siellä suosiomittausten kärkipäässä ja yltää myyntitilastoissa tosi korkealle. Eli sillä on paljon faneja, jotka odottaa hartaasti sitä loppua. Neljännelle sijalle on sitten yltänyt hyvin erilainen sarja kuin nämä kolme edellistä, eli Glass Mask, jossa todella päästään siihen vuosikymmeniä jatkuvaan ikuisuussarjan lähelle, koska tämä Glass Mask on siis Suzue Mutsin sarja, joka on jatkunut vuodesta 1976 lähtien. Ja tämä on todellista klassikko shoujoa. Sitä ei valitettavasti ole suomeksi julkaistu ja minä olin löytävinäni sellaisen tiedon, että sitä ei myöskään ole virallista englanninkielistä käännöstä. Korjatkaa, jos olen väärässä. Mutta tosiaan todella paljon hillitympi julkaisutahti kuin näillä edellisillä, eli 40 vuodessa sitä on tullut vain 49 pokkaria. Tässä mielenkiintoista on se, että sanotaan vielä, että tämä on toiseksi myydyin shoujo-sarja, eli tosiaan sillekin löytyy niitä lopun odottajia, mutta mielenkiintoista on se, että Miyuchi on sanonut jo vuonna 2009, että tässä sarjassa lähestytään loppua. Mutta sinne ei ole vielä päästy, mutta ehkä sinne päästään jonain päivänä. Viidennellä sijalla sitten tässä listauksessa on suomeksikin julkaistu Nana, joka on näihin edellisiin verrattuna vielä hieman erilaisempi tapaus. Siinä mielessä, että se alkoi vuonna 2000 ja sitä julkaistiin täysin normaalisti kerran kuukaudessa vuoteen 2009 asti.
kunnes tämä sarjan tekijä Aizawa sairastui vakavasti, joutui sairaalaan ja manga päättyi kuin seinään, eikä sitä ole sen koommin tullut. Mutta sarja oli julkaisuaikanaan todella suosittu ja esimerkiksi yksittäisten pokkarien myynnissä mentiin välillä One Piece-pokkarienkin ohi, mikä on ihan kunnianarvoinen saavutus. Ja edelleenkin löytyy niitä ihmisiä, jotka toivoo, että tämä sarja päättyisi, ja sille on ehkä viime aikoina saatu vähän jo lisätoivoa, eli myöhemmin kuullaan, mitä Nanalle kuuluu. Loput näistä viidestä näkyvästä, tässä näkyvästä sarjasta onkin sitten Chieko Hosokohan Crest of the Royal Family, tai japaniksi Okinomonsho. Se on alkanut myös vuonna 1976. Ei olla julkaistu Japanin ulkopuolella ollenkaan, eli ehkä vähän tuntemattomampi meille täällä. Sitten Clampin X on varmaan vähän tunnetumpi myös tässä salissa. Alkanut vuonna 1992, ollut tauolla vuodesta 2003 alkaen. Se on julkaistu englanniksi nimellä X kautta 1999. En tiedä, miten tämä pitäisi sanoa, mutta sanon se nyt näin. Löytyy fantasiapeleistä. Sitten on Kentaro Miuran Berserk. Nousi ylös, kun tuossa äsken huutelitte. Eli julkaistu vuodesta 1989 alkaen. Myös saatavilla englanniksi fantasiapeleistä. Sitten on Yukari Ichijon Yugan Club vuodesta 1986 alkaen. Ei julkaistu Japanin ulkopuolella. Vähän mystisempi sarja, koska yritin selvittää, niin ilmeisesti sitä ei julkaista tällä hetkellä, mutta se ei ole tauolla. En tiedä, se vaan jäi kesken ja siinä on kaikkia muita oheistuotteita ja TV-sarjoja ja kaikkea muuta. Joku, joka on perehtynyt shoujoon paremmin kuin minä, niin tietää ehkä, mitä tälle sarjalle kuuluu. Ja sitten viimeisenä täällä on tietenkin Bastard, vuodesta 1988 alkaa julkaistu, ja se on myös saatavilla englanniksi fantasiapeleistä. Tämä listaus antaa hyvin esimerkkejä siitä, että miksi ja minkälaisia ikuisuussarjoja on siis olemassa. Ja näiden perusteella voitaisiin myös miettiä, että minkälaiset tekijät nousee näitä sarjoja jollakin tapaa yhdistäväksi, vaikka kaikkia yhdistäviä tekijöitä ei tietenkään varmaan ole olemassa. Eli itse listasin tähän tällaiset viisi venymistä selittävää tekijää. Ensimmäisenä ihan massiivinen juoni, hyvin yksiselitteinen. Jos on paljon kerrottavaa, niin sitä ei voi mahduttaa 10 lukuun. Sitten hidas julkaisutahti, myös hyvin yksiselitteinen. Jos sarjaa julkaistaan kerran puolessa vuodessa, niin se ei kauhean nopeasti etene. Sitten on nämä hiatukset. Tuolla kuultiin jo Hunter x Hunterista ja Nanasta. Ovat olleet tauolla pitkään, ei tule sarjaa, ei voida julkaista nopeasti. Sitten sarjaformaatti, esimerkkinä just tämä episodimaisuus. Eli jos yksittäinen luku mangassa on oma tarinansa, niin sitten sellaisia tarinoita on helppo vaan linkittää toisiinsa ikuisuuksiin asti, ja sitä sarjaa voi jatkaa ja jatkaa. Ja viikana kohtana liikasuosio jää kysymyksenä. Entä jos on liian vähän suosiota, voiko sekin vaikuttaa siihen? Itse mietin, että no joo, mutta ei tullut yhtään esimerkkiä mieleen siitä, että jos olisi tämmöinen pieni niin kuin kulttikannattajakunta, joka ainoastaan ostaa mangaa, mutta sitten muuten kukaan ei osta sitä, niin ei ole rahaa julkaista. Jos jollekulle tulee esimerkkejä, niin voi sanoa. Mutta katsotaan sitten näitä tekijöitä vähän yksityiskohtaisemmin yksi kerrallaan. Eli ensimmäisenä ikuisuussarjan juoni. Ensinnäkin se voi olla eeppinen seikkailu fantasiaelementeillä. Eli riippumatta siitä, että minkälainen sarjan juoni yhtään sen tarkemmin on, niin jos asetelmaan kuuluu, että mistä tahansa voi löytyä joku uusi taikavoima tai uusi tehtävä tai uusi talismaani tai uusi maa tai uusi maanosa, niin sitten sitä juonta voi väistämättäkin venyttää loputtomiin asti ilman, että siinä päästään yhtään sen pidemmälle. Ei myöskään haittaa tällaisessa asetelmassa välttämättä, jos päähenkilön niin sanottu alkuperäinen tavoite tulisi saavutettua, koska sitten aina voidaan löytää joku
Kiikka Kakkonen, jolla saadaankin sinne vähän uutta ideaa kehiin. Tosin sitä, että mitä tällainen juoni mahdollisesti, miten tällainen juoni mahdollisesti toteutuu, kun se sarja jatkuu vuosien ja vuosikymmenien ajan, niin siitä päästään kuulemaan lisää myöhemmin tässä ohjelmassa. Esimerkkejä tällaisen juonen toteutumisesta on just Berserk, Hunter x Hunter, One Piece. Tässä vaiheessa vielä sellainen muistutus, että kyllä tämä varmaan voisi olla pelkkä eeppinen seikkailu ilman noita fantasiaelementtejä. Esimerkiksi jotkin historialliset sarjat, vaikka Vagabond on sellaisia, että ne jatkuu tämmöisenä seikkailutarinana ilman mitään fantasiaa. Sitten toinen juonen venytyskeino on tämä perinteinen shonen-sarjan perusjuoni. Eli halutaan olla parhaita tai vähintään ihan vitun kovia jossakin. Ja tämä juoni on tosi otollinen venyttämiseen, koska sen treenaamisen ja mittelöiden ja vastoinkäymisten ja onnistumisten kehää voi pyörittää uudelleen ja uudelleen. Mutta tässä tosin tulee sitten se lopullinen raja vastaan vähän nopeammin kuin tuossa eeppisessä seikkailussa. Eli kun ollaan siellä huipulla ja ollaan se paras pullanpaistaja tai Pellehermanni tai Linjakuningas, niin sit ei enää voidakaan vaan mennä eteenpäin. Mutta sitten hyvä kikka siihen, miten voidaan jatkaa, on ottaa uusi päähenkilö. Esimerkiksi edellisen päähenkilön poika on hyvä vaihtoehto. Jep. No esimerkkejä tästä on siis vaikka ihan urheilusarjat, Hajime no Ippo, jatkunut 80-luvulta asti, Ogiku Furika Butte. Myös muita kuin urheilusarjaa, esimerkiksi omalla tavallaan Kingdom, Yasuhisa Haran sarja, joka alkoi vuonna 2000. Siinä päähenkilö haluaa olla Kiinan armeijan kenraali ja olla tosi kova sellainen. Ja sitten tästä päästään siihen viimeiseen vaihtoehtoon, eli kombinaatiokohdista 1 ja 2. Paras tapa venyttää juonta loputtomiin on vaan yhdistää nämä juonikuviot. Jee. Yeah. Esimerkkinä vaikka Naruto. Tai Dragon Ball. Näistä juonimalleista huomataan sitten, että ne pätevät aika lailla just tämmöisiin perinteisiin shonen- ja seinin-sarjoihin. Mutta jo sieltä Gurren Kingin listauksesta löytyi sellaisia sarjoja niin kuin Glass Mask ja Jugend Club, joihin nämä ei sellaisenaan päde. Eli voidaan varmaan siirtyä tarkastelemaan näitä muita vaihtoehtoja siihen, että miksi sarja venyy. Eli hidas julkaisutahti. Tässä on tämmöinen helppo matemaattinen tehtävä. Osaako joku ratkaista nopeasti minulle tämän? Kukaan ei uskalla viitata. Annetaanko mikki tuohon? Niin? Joo. Jos on yksi luku viikossa, niin se on silloin 4 vuotta. Jos on 2 lukua kuukaudessa, niin se on 8 vuotta. Jos on 1 luku kuukaudessa, niin silloin se on tollaset, väittäisin, että 14-15 vuotta. Joo, suurin piirtein. Elikkä tää puhuu ihan puolestaan, mutta tätä laskemista tärkeämpää olisi ehkä pohtia, että mikä sitten vaikuttaa siihen hitauteen. Eniten vaikuttaa ehkä sarjan kohdeyleisö ja genre, eli tyypillisesti shoujo-sarjoja julkaistaan hitaammalla tahdilla kuin shonen-sarjoja, joilla sitten on se viikoittainen tai 2 viikon välein julkaisutahti. Sitten vaikuttaa tietenkin myös tämän tekijän tavoitteet, että jos on ihan tosi kova motivaatio ja halu pistää sitä sarjaa tulemaan, niin sittenhän sitä tulee viikoittain, vaikka miten pitkään. Tämä yhtälö voi tietysti kääntyä päälailleen. Tässä kuvattuna on Mamoru Naganon 5-Star Stories. Onko kukaan kuullut, lukenut tätä sarjaa tai katsonut elokuvaa? Kukaan ei tunnusta. No, nyt olette kuulleet yhdestä uudesta sarjasta ainakin.
Tätä sarjaa on siis julkaistu 13 pokkaria vuodesta 1986. Nämä on tosin käännetty 86 englanninkieliseksi pokkariksi, jotka kattaa 10 ensimmäistä japaninkielistä kirjaa. Mutta joka tapauksessa siitä vuodesta 86 on 30 vuotta. Ja jos olisin itse henkilökohtaisesti tämän sarjan suuri fani, niin alkaisin vähän jo repiä hiuksia päästäni, koska mikä hiivatti niissä kestää niissä kirjoissa. Nagano on sanonut, että tämä sarja on hänen elämäntyönsä. Eli hän on ehkä ottanut sen kirjaimellisesti ja aikoo tehdä sitä elämänsä loppuun saakka. Ja tähän liittyen haluan lukea teille erään todella hauskan sitaatin, jonka löysin eräältä Five Star Stories -fanisivulta, joka on varmaan viimeksi päivittänyt vuonna 2006. Siellä todettiin ensin, että kaikkien kannattaa sen elokuva-adaptaation lisäksi tutustua myös tähän mangaan, sillä the saga has continued for 20 years and shows no sign of slowing down. Ironista kyllä, juuri tämän vuoden 2006 jälkeen niin Nagano otti pitkän tauon eikä julkaissut tätä sarjaa 9 vuoteen. Ja tässä kohdassa voidaan puhua melkein jo ihan tauoista julkaisussa eikä vaan hitaasta julkaisutahdista, joten siirrytään seuraavaan kohtaan. Tässä dialla näkyy siis kuva esimerkiksi kolmesta sarjasta, jotka on päätyneet sinne alussa esitellylle Guran Kingin listalle nimenomaan siitä syystä, ettei ne etene tällä hetkellä ollenkaan. Aloitetaan vaikka tuosta vasemmalta. Eli siinä on tuo kaunis karkkipussi. Please arvostakaa, käytin sen tekemiseen 2 minuuttia. Clampin sarja X, alkanut tosiaan vuonna 1992. Ja alun perin se ilmestyi kerran kuukaudessa Monthly Asuka-lehdessä. Ja koko julkaisunsa ajan se kuitenkin satunnaisesti kärsi tauoista ja lopulta vuonna 2003 tosiaan jäi lopullisesti tauolle eikä sen kuumin siitä ole kuultu. Mikä siinä X:n julkaisussa sitten oli ongelmana? Monet on spekuloineet, että syynä olisi saattanut olla se, että siinä ravisteltiin vähän genrerajoja ja tässä Monthly Asukassa, joka on keskittynyt shoujo-sarjoihin, ei katsottu hyvällä sitä, että siellä oli paljon raakaa väkivaltaa ja päihdelentelyä. Mutta vaikka tämä teoria elää edelleen vahvana muun muassa sarjan englanninkielisellä Wikipedia-sivulla, niin asian laita on vähän monimutkaisempi. Nimittäin Clampin jäsenet on jo vuonna 2004 haastattelussa todenneet, että oikeastaan näiden taukojen taustalla oli se, että Japanissa oli sen julkaisun aikana sattunut kaikenlaisia suuronnettomuuksia ja väkivallan tekoja, jotka oli sitten muuttaneet kansallista ilmapiiriä vähän levottomammaksi. Ja tässä tilanteessa tämän X:n julkaisu, missä kuvataan tosiaan maailmanlopun tapahtumia Tokiossa, kaikki ne väkivallan tekoineen ja päänlentelyineen ja maanjäristyksineen, niin se ei ollut sitä otollisinta luettavaa, vaan se lähinnä muistutti näistä kaikista tragedioista, mitä oli tapahtunut. Ja sen sijaan, että Clamp olisi niin kuin muuttanut tätä sarjan luonnetta ja sen loppua, niin ne päätti laittaa sen tauolle siihen saakka, kunnes ilmapiiri muuttuisi ja löydettäisiin parempi lehti tälle julkaisulle, mitä ei ilmeisesti yli 10 vuoteen ole löydetty. Mutta on tiedossa, että sitä sarjaa tulisi olemaan 21 pokkaria, ja sitä on ulkona 18 plus 5 lukua. Eli siinä on aika vähästä kiinni, ja sen takia monet on näinkin pitkään pitäneet kiinni siitä toivosta, että se saataisiin joskus loppuun. Clampillahan on keskenjääneitäkin, täysin keskenjääneitä sarjoja, joita ei koskaan sitten saatu päätökseen, mutta ainakin vielä toistaiseksi X:n status on kesken hiatuksella, tulee ehkä vielä jatkumaan. Seuraavaksi sitten tässä vasemmalla on kuva haastattelusta, joka tosiaan Nanan tekijä Aiyasawa on antanut viime elokuussa vai viime syyskuussa julkaistussa Rolanaisten lehden numerossa. Ja tässä kyseisessä haastattelussa Aiyasawa paljastaa, että hän aikoo saattaa tämän kesken jääneen sarjansa päätökseen. Niin Nanahan oli ollut tauolla vuodesta 2009 alkaen, eli ei yhtä pitkään kuin X, mutta kuitenkin lähemmäs 8 vuotta.
Ja nyt ehkä on vähän toivoa ilmassa siitä, että se saataisiin loppumaan. Toisaalta kukaan ei tiedä, että minkä takia Jasava alun perin päätyi työkyvyttömäksi, mihin hän sairastui, mitä hänelle tapahtui, eikä tiedetä, että kuinka työkykyinen hän on tätä nykyä, ellei joku ole päässyt käsiksi salaiseen tietoon. Toivottavasti se jatkuu. Ja viimeisenä esimerkkinä tästä hiatusten vaikutuksesta ikuisen sarjan syntyyn, niin olette huomanneet varmaan tämän alalaidan hienon logon. Eli Hunter x Hunter ansaitsee kunnia maininnan ja ykköspalkinnon tässä, koska no, ehkä on helpompaa, jos näytän teille yhden hienon verkkosivun. Heti kun löysin hiiren, niin pääsittiin katsomaan. Eli tässä näkyy... Ah, sorry. Eli pienen teknisen säädön jälkeen. Tässä tosiaan siis Hunter Hunterin hiatuskartta. Eli siitä asti, kun sitä ollaan julkaistu tuolta vuodesta 97 alkaen suurin piirtein, vai onko se 98? No, niin siellä näkyy, että missä numeroissa Shonen Jumpissa se on ollut mukana ja missä numeroissa se ei ole ollut mukana. Ja nämä statsit ehkä kertoo vähän omaa tarinaansa siitä, että mitä oikein tapahtuu. Toi on varsinkin hyvä toi overall-status. 40% numeroista se on ollut mukana, 60% se on ollut tauolla. On ihanaa olla Hunter x Hunter. Kyllä. Ja hiatusten koot on vaihdelleet tosi paljon. Mutta palataan sitten diaesitykseen. Pieni hetki. Noin. Elikkä tosiaan tällä Hunter x Hunterin tekijällä Togashilla on ollut vuosien varrella useita syitä hiatusten pitämiseen. Hän esimerkiksi pitää todella paljon monista videopelisarjoista. Oliko se nyt Dragon Quest, joka oli hänen suosikkinsa, ja hän aina otti tauon, kun uusi peli ilmestyy pelatakseen sen pelin loppuun. Mutta ehkä kuitenkin merkittävin syy näihin hiatuksiin on sama kuin Jasavalla äsken, eli terveydelliset syyt. Eli koska Togashilla on sellainen periaate, että hän piirtää mangansa täysin yksin, hänellä ei ole yhtään apulaisia. Ja hänellä on ollut se viikoittainen julkaisutahti, jossa hänen on pitänyt aina viikossa saada 30 sivua mangaa aikaiseksi, niin siinä ehkä vähemmästäkin päätyy burnoutin partaalle. Ja hän on ollut varmaan vuosia todella ylirasittunut ja nyt ehkä sitten on nämä ongelmat saaneet hänet kiinni ja hän kärsii vähän jostain vakavammasta, ainakin jos hänen kryptisiä kommenttejaan viime kesältä ollaan oikein tulkittu. Mutta kyllä se Hunter x Hunter vielä jatkuu. Luotetaan siihen. Huomautetteko nyt kuitenkin, että hiatukset on ehkä suurin yksittäinen tekijä näiden ikuisuussarjojen syntyyn. Ne on ihan älyttömän yleisiä ja pelkästään Togashin hiatuksista voisi varmaan pitää oman ohjelmansa. Että yritin tässä lähinnä tuoda kolme vähän erilaista esimerkkiä ilmi. Jatketaan tästä sitten seuraavaan tekijään, eli sarjaformaatti. Kun aiemmin puhuttiin siitä juonen massiivisuudesta ja siitä, että jos kerrottavaa on tosi paljon, niin lukuja vaan tulee, mutta tässä ollaan enemmän siinä toisessa ääripäässä, eli jos sarjan juoni on yksinkertaisesti aika olematon, ja niin juttua on helppo keksiä milloin mistäkin, ja jos katsotaan esimerkiksi pisimpien ja pisimpään jatkuneiden mangasarjojen listaa, niin sieltä löytyy eräs sellainen 139 pokkarin helmi kuin Cooking Papa.
Ja tätä sarjaa ei ole julkaistu länsimaissa. Ja tämän yli 100 pokkarin sarjan koko juoni on se, että siinä on Saloryman, joka ei uskalla kertoa työpaikallaan, että hän osaa kokata. Ja joka luvussa hän kokkaa jotakin ja sitten sieltä löytyy reseptit mukana ja sitä vaan tulee. Mutta miksei tulisi, se on hirveän hellyttävä, vaikka sitä ei nyt muualla ollakaan julkaistu kuin Japanissa. Mutta kuitenkaan tätä Cooking Papaa ei nyt ehkä ikuisuussarjaksi voida laskea, koska en tiedä odottaako kukaan tosissaan, että se päättyisi. Eli ehkä tyypillisempi tapa toteuttaa tätä vähäjuonisuutta ikuisuussarjoissa on esimerkiksi juuri Salapoliisi Konanissakin käytetty tämmöinen episodimaisuus. Eli joka luvussa on joku uusi pahis tai uusi rikos ratkottavana ja silloin tällöin tulee vihjeitä ja palasia sieltä sarjan taustalta löytyvästä juonesta. Jos sarjalla kuitenkin on se niin sanottu taustajuoni, niin kuin Konanillakin on, niin jossain vaiheessa olettaisiin kuitenkin, että lukijat kyllästyy siihen, että se ei oikein etene, kun tulee vaan näitä pikkupahiksia koko ajan. Ja mä en tiedä, onko Konanissakaan pitkään aikaa selvinnyt mitään kauhean tärkeää siitä organisaatiosta, joka vaikutti siellä alussa tosi tärkeältä. Mä en mulle jatko. Vähän tulee välillä aina. Vähän tulee välillä, okei. Okay. Siellä oli tietoa, mutta mä en jaksanut. Mulla loppui kiinnostus siinä 16 pokkarin kohdalla. No, tässä on ehkä siemen siihen, että miten ikuisuussarjasta saattaisi, tai miten ikuisuussarja saattaisi lakata olemasta ikuisuussarja. Eli kun kukaan ei jaksa uskoa siihen, että se ikuisuussarja loppuisi, vaan kaikki hyväksyy sen, että se sarja tulee jatkumaan ja jatkumaan, niin tapahtuuko sitten siirtymä ikuisuussarjasta akuankkakategoriaan? Eli jos tarinan osasista ei muodostu minkäänlaista semmoista kokonaiskuvaa, vaan voi lukea ihan yhtä hyvin palan sieltä ja palan täältä ilman, että se mitenkään kärsii se lukukokemus siitä, niin silloin ehkä ollaan sellaisessa meiningissä, että voidaan sanoa jo sen vertautuvan vähän akuankan lukemiseen. No, mä en tiedä, ollaanko Konanin kohdalla lähellä tätä siirtymää. Ehkä ton Gurankingin listauksen perusteella voisi niin olettaa, mutta jos se taustajuoni siellä pyörii edelleen, niin ehkä se tulee joskus päättymään, kuka tietää. Mä ainakin sanoin, että jos nyt tulisit uusimpia sappilat, niin se ei ymmärtäisi niistä yhtään mitään, kun siellä on niin paljon henkilöitä, joita kukaan nyt vaikka tuolla tai kukaan täältä, mikä yhteys näin henkilöllä on noihin henkilöihin. Okei, eli ei ymmärtäisi, jos lukisi ihan uusimpia. Uskotaan. No, niissä ihan alkuperäisissä tai niissä alussa olevissa luvuissa kyllä mun mielestä oli vähän sellaista, että pystyi lukemaan jonkun keissin sieltä, keissin täältä. Mutta kyllä se juoni siellä pyörii taustalla. Sitten. Itse päädyin tässä kohdassa myös miettimään, että minkä takia siellä Gurankingin listalla ei ollut sellaista varmasti monen hyvin tuntemaa ikuisuussarjaa kuin JoJo's Bizarre Adventure. Koska sehän on jatkunut vuodesta 1987 asti, mutta mä tulin siihen tulokseen, että JoJossa on ikuisuussarjana se vika, että se päättyy hyvin säännöllisestikin ja sitten se alkaa uudestaan. Eikä kukaan enää tunnista sitä yhdeksi jatkuvaksi sarjaksi, vaikka kyllähän se pohjimmiltaan sellainen on. Ja JoJon lopullinen loppu on usein spekulaation kohteena, eli kyllä se kuitenkin ikuisuussarjaksi voidaan laskea. Näistä mietteistä mennään sitten seuraavaan osioon, eli suosio. Ja kuten vanha sanonta menee, niin tämä kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Tämä kysely, joka tässä dialla näkyy, niin se on Real Rundown nettisivulta. Ja vaikka nyt en ihan mene takuuseen sen luotettavuudesta ainakaan mihinkään tämän virallisempaan tilaisuuteen, niin nämä luvut tosiaan puhuu puolestaan. Eli 11 000 äänestäjästä 30%, eli sellainen 3500 ihmistä,
enemmän kuin nyt täällä Desukonissa on porukkaa, niin oli sitä mieltä, että tämä sarja ei tule koskaan loppumaan. No, mikä sitten on suurin yksittäinen syy sille, että One Piece vaan venyy? En ole salaliittoteoreetikko, jos väitän, että se on suosio. Koska Eiichiro Odalla oli aloittaessaan suunnitelma mangalleen, jonka mukaan sen piti päättyä vuonna 2002. Eli 15 vuotta sitten. Se sarja kuitenkin ponnahti ihan todella nopeasti myyntiluvuissa niin korkealle, että ei sitä kukaan hullu siinä vaiheessa ollut päättämässä. Ja suomenkielisessä Wikipediassa on viitattu tämmöiseen Jani Kajasrinteen kirjoittamaan animelehden artikkeliin, että Oda tykästyi sarjan piirtämiseen niin paljon, ettei halunnut lopettaa. Voi olla, en kiistä. Mutta siis oikeasti, tässä puhutaan sarjasta, jonka myyntiluvut on niin toisissa sfääreissä, että mikään muu sarja ei pääse edes lähelle. Katsokaa vaikka tätä. Tosiaan ei ehkä näy sinne taakse, niin tuossa One Piece sinisellä käyrällä Naruto, toinen myös äärimmäisen suosittu sarja punaisella käyrällä. Vuodesta 2008 vuoteen 2014 myyntilukujen kehitys. Ja puhutaan kokonaiskirjamyynnistä vuodessa. Siinä missä Naruto on myyty, siinä suurin piirtein sellainen vähän päälle 5 miljoonaa, vähän alle 10 miljoonaa, niin One Piecein luvut pyörii parhaimmillaan tuolla vähän alle 40 miljoonassa. Ei ole ihan verrattavissa yhteenkään toiseen sarjaan. No, joka tapauksessa One Piecein kanssa meillä on toivoa vielä siitä, että ei tarvitse tilata niitä hautakiviä, koska tämä sarjasta on spekuloitu, että tämä nyt alkanut tarina-arkki on ehkä viimeinen tai ehkä lopun alkua. Ja jotkut on laskeneet, että siitä tarinasta pitäisi olla jäljellä 20%. Bleachissa on aika sama juttu mangassa meneillään tällä hetkellä. Joo. Eli Oda itse on kommentoinut sitä loppua kuitenkin vain niin, että hän sanoo, että aikoo saattaa kaikki juonikaaret päätökseen ja siitä lopusta tulee tosi jännittävä ja mielenkiintoinen. Eli jääkäämme kaikki odottamaan innoissamme sitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Menee varmaan hetki, kun ei kustantaja anna sen lopettaa, vaikka se itse haluaisi. No, mä en uskalla väittää täällä mikin ääressä sitä, että kustantaja ei anna Odan lopettaa. Sitten ehkä menen sinne salaliittoteoreetikon puolelle. Mutta sanotaan nyt, että kyllä siitä varmaan halutaan ne rahat repiä niin kauan kuin rahoja vaan saadaan. Mennään, nyt kun ollaan käsitelty oikeastaan nämä kaikki näistä viidestä syystä, mitkä mulla oli, niin katsomaan, että mikä olisi sitten sellainen tyypillinen ikuisuussarja. Onko se esimerkiksi tällainen? Tästä kysymyksestä voidaan palata katsomaan vielä kerran sitä Gurenkingin listaa, tällä kertaa ihan kokonaisuudessaan, ja vähän tarkastaa, että mitä tilastot kertoo. Eli toivottavasti tämä ei ole liian sumuinen. Tämä on tehty ystävälläni MS Paintillä. Upea kaavio tosiaan näistä Gurenkingin listalle äänestetyistä sarjoista lajiteltuna genren ja julkaisun mukaan. Huomautettakoon, että tosiaan en ole laittanut tonne Five Star Storiesin päälle ruksia, koska sarja ei ole tauolla sillä, vaan ei ole julkaisuaikataulua. Mutta ehkä tästä voidaan todeta, että ei se ehkä ole se tyypillisin ikuisuussarja kuitenkaan niin yksiselitteinen kuin mitä tuossa äsken ajateltiin. Täältä listalta löytyy shoujoa, vaikkakin ehkä vähemmän kuin sitä shonenia ja seineniä. Useammat shoujo-sarjat on tauolla kuin shonen-sarjat. Ja
kyllä tätä viikoittaista tahtia on ihan yhtä paljon kuin kuukausittain tai harvemmin tahtia. Eli monet tekijät vaikuttaa ikuisuussarjoihin. Hei, no. Onko sinulla mitään tietoa, kuinka paljon tuossa All Go 13 osia? On. Se tulee ehkä myöhemmin, mutta jos... En mä oikeastaan muista. Ehkä se oli 113. Jos en ihan väärin muista. Jotain siihen suuntaan. Vähän yli 110. Se on siis yksi, tai siis tällä hetkellä pisimpään julkaistu sarja. Se on alkanut 60-luvulla. Mutta jatketaan tästä kaivelua vähän syvemmältä. Elikkä seuraavaksi olisi tarkoitus katsella sitä, että jos meillä on tällainen sarja, joka jatkuu ja jatkuu, oli ne syyt mitä tahansa, niin mitä se vaikuttaa siihen ja minkälaisia vaikutuksia sillä on esimerkiksi sarjan seuraamisen kannalta. Eli jos on semmoinen massiivinen juoni, niin miten se saadaan pysymään järkevänä, miten suosio vaihtelee tai miten taide kehittyy vuosien varrella. Eli jatketaan tästä ensin samoilla linjoilla kuin mitä sen One Piecein kanssa. Eli katsotaan vähän suosion vaihtelua. Tässä on nyt jonkinlaisena hypoteesina esitetty fandomin tai suosion vaiheet ikuisuussarjassa. Eli voisiko olla niin, että aluksi olisi sellainen lähtölaukaus, että alkaa uusi sarja, kaikki kiinnostuu, alkaa lukea. Ja tulee tämmöinen kukoistuskausi, kun menee tosi hyvin. Sitten ehkä kun sarja vaan jatkuu, niin tulee vähän semmoinen hiljainen hiipuminen, kun ihmiset kyllästyy siihen, että se ei näytä siltä, että se olisi menossa minnekään ja vaihtaa joihinkin toisiin sarjoihin ja vaan aktiivisemmat fanit jää paikalle. Ja sitten on tämmöinen ikitalvi, missä pelkästään pieni joukko jaksaa seurata sitä sarjaa. Ja sitten lopussa tulee tämmöinen räjähdysmäinen kasvu, kun tulee vähän huhua siitä, että sarja saattaisi olla päättymässä, niin sitten ne passiivisemmatkin fanit palaa sinne katsomaan, että mitä tässä nyt oikeasti tapahtuu. No, en tiedä, meneekö se näin, koska tosiaan tämä on pelkkää spekulaatiota. Ja jotta näille olettamukselle saataisiin mitään tukea, niin jouduttaisiin tekemään sen verran pitkän aikavälin tutkimusta, että mulla ei ollut minkäänlaisia rahkeita siihen. Eli sen sijaan kokeilin seuraavaksi parasta vaihtoehtoa ja tarkastelin taas vähän myyntilukuja, koska onhan ne nyt jollain tapaa suuntaan antavia. Sitten seuraavaksi siis pieni tilastokatsaus lähihistoriaa, mutta ennen kuin aloitetaan, niin sanon, että mulla meni tämän osion tekemiseen enemmän aikaa kuin mitä mä tulin käyttämään siihen tässä nyt. Eli please arvostakaa, mä olen kaivannut näitä kiven alta. Tässä näkyy siis vuodesta 95 vuoteen 2000 aina vuoden 10 myydyintä mangaa nimenomaan kokonaiskirjamyynnin perusteella. Vuodesta 97 lähtien siellä näkyy myös myydyt osat silleen niin kuin kappalemäärinä. Ehkä vähän pientä tekstiä, mutta siellä on värikoodattu osa. Kaikkein eniten haluaisin tarkastella just näitä punaista, keltaista ja vihreää, eli One Piece punaisella, Conan keltaisella ja Hunter x Hunter vihreällä. Ne kaikki alkoi hyvin lähekkäin tässä 90-luvun aikana ja siellä nähdään, että miten ne pyörii tuolla listoilla. Nostin alussa tässä esille myös tällä kauniin pinkillä tämän Kindaichi Shonen Chicken Bone tai Kindaichi Case Files-sarjan, koska tämä on kanssa edelleen jatkuva sarja. Ja se on salapoliisi tai murhamysteeri manga, ja minusta oli mielenkiintoista nähdä, että miten tämä salapoliisi Conan vähän niin kuin syrjäyttää sen tuolla listalla täydellisesti. Sitten täällä huomatkaa vielä tämä Hajime no Ippo, joka on tuolla kauniin sinisellä. Eli se on alkanut kuitenkin 80-luvulla ja se pyörii edelleen tuolla 10 myydymän mangan listalla. Tästä sitten hypätään 10 vuotta eteenpäin. Mitä on tapahtunut? No, One Piece on edelleen ykkösenä. Hunter x Hunter pysyttelee tuolla listalla kuitenkin aika lailla kympin tuntumassa. Ja salapoliisi Conankin on vielä tuolla, ei nyt todellakaan siellä 10 tuntumassa, mutta ei kuitenkaan mitenkään huonosti menestynyt. Ja se Hajimune Ippo on siellä vieläkin. Mä olin ihan silleen, että vau. Wow.
Se on ollut tässä kohta 30 vuotta ja siellä se pyörii. No, sitten seuraavana vuonna 2012 näiden kolmen suuren sijoitukset on aika lailla samoilla nurkilla. Konon ja Hunter x Hunter on jopa vähän parantaneet. Sitten tänne listalle ilmestyy se Kingdom, jonka tosi lyhyesti mainitsin, joka oli vuonna 2000 alkanut. Sen suosio nousi varmaankin tässä samana vuonna alkaneen animesovituksen seurauksena. Tuolla on korostettuna Okiku Furikabutte tai Big Wind Up. Se oli muuten myös jo siellä edellisenä vuonna listoilla, oli vaan unohtanut korostaa sen, mutta sillä oli sellainen tapaus, että se edellisen vuoden lopulla palasi pitkältä tauolta. Tai olikohan se vuoden mittainen tauko, että ei nyt edes niin pitkä, jos tauoista puhutaan. Ja sen lisäksi se oli saanut jatkoa animesovitukselleen, että sillekin on selkeät syyt, minkä takia se on listoilla. Tämä Jojo lienee kavunnut tänne listoille tuolla kauniin myrkyn vihreällä ehkä 25-vuotisjuhlallisuuksien seurauksena ja animesovituksen seurauksena, mutta mä en yhtään tiedä, että minkä takia se on siellä kaksi kertaa, koska siellä on Jojo Leon eli tämä Jojon uusin osa ja sitten Jojo's Bizarre Adventure erillisinä. Kuka tietää? Tästä tämä vaan pahenee, koska seuraavana vuonna se on siellä 4 kertaa. Mä en mistään löytänyt tietoa, että miksi. Tuolla on yksi käsi pystyssä sinne mikrofoni. Aika pitkälti vaan sen takia, koska sit on alettu uudestaan julkaista niitä vanhoja osia. Että koska animesovituksen myötä ihmiset haluaa lukea joo. Ne alkuperäiset, joo, mutta myös ne uudet. Siitähän tuli se hardcover-kirjaversio, jossa julkaistiin aina 3 pokkaria yep. yhdessä. Ja se löytyy tässä listalta, se on... onko se tuolla toi... Bunka Edition numero 26. Mutta mä en nyt ymmärrä, että minkä takia siellä on myös Jojo's Bizarre Adventure, myös Jojo Leon, myös Steel Wall Run. Ja miksi näiden luvut ei yhteensä laskettuna ole toi Jojo's Bizarre Adventure? No koska on kato, siinä on vanhalla ja uudella taiteella kans myynnissä. Okei. Se jotkut noin uudestaan piirretty. Joo. Eli on otettu uusia painoksia ja on otettu uusia julkaisukertoja. Se selittää Jojon monet esiintymät. No, One Piece on edelleen kärjessä, Hunter x Hunter edelleen tuolla 8. Conan on tipahtanut siitä 20 parhaan joukosta tuonne 25 kieppeille suurin piirtein. Ja siellä se pysyttelee myös seuraavana vuonna. Hunter x Hunter on kadonnut, koska tänä vuonna sitä ei julkaistu ollenkaan. Jojo on taas fuusioitunut 1. Ja sitten toi Kingdom, joka oli muutamia vuosia takaperin, se oli siellä 36, niin se on noussut 10 parhaan joukkoon. Vaikka se animesovitus on päättynyt vuonna 2014 ja nämä luvut on siis vuodelta 2015. Mutta hyvä Kingdomille. No en tiedä, että minkälaisia johtopäätöksiä näistä luvuista voidaan silleen sarjakehitysvaihehypoteesin kannalta tehdä. Mutta ainakin voidaan huomata se, että täällä on paljon sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen suosion vaihteluun. Eikä oikeastaan nämä ikuisuussarjat nouse tänne listoille ilman, että siihen olisi joku syy siellä takana. Ja voidaan varmaan esittää sellainenkin väite, että sen sijaan, että olisi tämä yksi kukoistuskausi ja yksi hiljaisempi kausi, niin ehkä on useampia tällaisia pieniä kukoistuskausia ja pieniä hiljaisempia kausia, jolloin se sarja taas pulpahtaa pinnalle ja sitten taas katoaa. Mennään kuitenkin eteenpäin. Eli seuraavaksi katsotaan, että mitä sarjan jatkuessa tapahtuu. Ja ensimmäisenä, mitä tapahtuu juonelle? Tässä olen mallintanut Hunter x Hunterin juonikaaren jotakuinkin tämmöisen juonirakenteen teoreetikko Gustav Freytagin mallin mukaisesti. Eli siellä on ton juonen lähtöpiste vasemmalla ja tämänhetkinen päätöspiste oikealla. Ja tämä alkuperäinen malli on sellainen hyvin yksinkertainen kolmio, jossa on niin kuin
lähtöpiste. Ja sitten on nousevaa toimintaa, jonkinlainen käännekohta juonessa, ja sitten laskevaa toimintaa, joka johtaa loppuratkaisuun. Ja tässä nyt on vaikka vallan mitä. Päähuomiona haluaisin tästä kuitenkin nostaa ensinnäkin sen, että vaikka Hunter x Hunter ei ole kuin 30 pokkaria pitkä, niin jos sarja jatkuu ja juoni on yhtä massiivinen kuin mitä tällä sarjalla on, niin se juoni kaari menee hyvin pitkälti tällaiseksi edestakaisin sahailuksi. Tässä näistä arkeista, varsinkin tuo York New City-arkki vihreällä ja se muurahaisarkki tumman sinisellä, niin menee tosi tuommoiseksi hämäräksi soutamiseksi, josta ei loppujen lopuksi oikeastaan sen arkin päättyessä selviä, että saavuttiko kukaan yhtään mitään. Toisena huomiona, vaikka nyt tässä ehkä vähän valitinkin, niin kyllä Togashi oikeasti tietää, mitä se tekee, koska monet näistä Hunter x Hunterin arkeista päättyy tässä kaarella katsottuna samaan tasoon suurin piirtein kuin mistä se sarja lähtee liikkeelle, eli jännitteellisesti aika neutraaliin tilaan. Ja toisena vaihtoehtona on, että ne arkit alkaa ihan hirveällä jännitteellä, joka sitten laukeaa ja sitten se kaari romahtaa, jolloin ei ole muuta mahdollisuutta kuin alkaa kehittää uutta jännitettä. Ja tällä tavalla se juoni pysyy mielenkiintoisena ja sitä voidaan kuljettaa eteenpäin ilman, että lukija menettää kiinnostuksen ja kyllästyy ja poistuu kokonaan sarjan parista, jos se nyt etenisi. Mutta siinä ehkä tarpeeksi juonesta, eli siirrytään sitten seuraavaksi miettimään, että mitä sarjan jatkuessa tapahtuu sitten taiteelle. Jatkan vielä hetken tämän Hunter x Hunterin parissa, eli tässä nähdään yksi sarjan keskeisimmistä sivuhahmoista Hisoka ja hänen ulkomuotonsa muutokset sarjan aikana. Osa näistä muutoksista on tietenkin varmaan ihan tietoisia ja tarkoituksenmukaisia, mutta Hisokan samoin kuin muidenkin hahmojen ulkonäkö vaihtelee huomattavasti myös sellaisena hetkinä, jolloin siihen ei välttämättä olisi mitään tarvetta tai syytä. Eli Hunter x Hunterhan on kuuluisa myös luvuistaan, jossa sarjan taide on ollut nätisti sanottuna mielenkiintoista. Toisaalta voidaan ajatella sitäkin, että Togashilla on tämän kohta 20 vuotta jatkuneen sarjan aikana ollut mahdollisuus vähän kokeilla rajoja ja tehdä vähän erilaisia taiteellisia ratkaisuja, mutta toisaalta voidaan myös ajatella, että se on siellä ihan tuskissaan piirtänyt sitä sarjaa käsivapisten, niin ei ehkä voida olettaakaan, että joka viikko se olisi ihan sitä Mona Lisan tasoista. Sitten jätetään Hunter x Hunter taakse ja katsotaan sellaista sarjaa, joka on jatkunut vielä pidempään. Eli tässä Jojo, ja Jojon taiteessa on 3 vuosikymmenen aikana nähty aika selviä transformaatioita. Tämä sarjan piirtäjä Arakihan aloitti piirtämällä tämmöisiä 2-metrisiä lihaksikkaita miehiä, joiden pää on suurin piirtein herneen kokoinen verrattuna muuhun vartaloon, mikä oli ajalle hyvin tyypillistä, ja hänen taiteellisena innoittajanaan toimi esimerkiksi 80-luvun suosikkisarja Fist of the North Star. Mutta tämmöinen lihaksikkuuden trendi jatkui aina 90-luvun puoleen väliin saakka, ja sitten sarjan neljännen osan aikana Arakin taiteessa nähtiin tällainen hyvin selkeä muutos kohti pehmeämpää, pyöreämpää ja saanen jopa sanoa feminiinisempää muotoa. Eli Araki on aina ollut inspiroitunut tämmöisestä länsimaisesta taiteesta, renessanssista, muodista ynnä muusta. Mutta todenteolla nämä vaikutteet alkoivat näkymään vasta tässä sarjan 5. ja 6. osan kohdalla. Sitten sarjan 7. osa ja myös pisimpään jatkunut osa, eli Steel Ball Run, jatkaa sitä trendiä, mutta samalla sen aikana Arakin taiteessa tapahtuu uudenlainen muutos, joka on vähän sellainen huomaamattomampi ja sitä on ehkä vähän näistä kasvokuvista vaikea havaita. Mutta se sarjan taide varsinkin niin kuin sellaisten isojen kuvien osalta muuttuu todella semmoiseksi hämmentävän unenomaiseksi ja abstraktiksi, eli ehkä se vihdoin alkaa vastata sitä, että mitä siellä Jojon juonessa tapahtuu. No,
Steel Ball Runin julkaisun loppupuolella ja sen loputtua Arakin taide sai myös kansainvälistä huomiota, koska hän pääsi työskentelemään yhteistyössä muun muassa muotitalo Guccin kanssa ja pitämään näyttelyä Louvressa. Eli ehkä tässä havaitaan, että jos jatkaa tarpeeksi pitkään, niin siinä tulee aika kovaksi piirtejäksi ja saa huomiota. Maybe. Tosin Araki taitaa edelleen olla ainoa, jolla on ollut tällaisen kaavan näyttelyitä länsimaissa. Sitten vuodesta 2011 eteenpäin Araki onkin työskennellyt tämän uusimman osan parissa. Siitä ei ole nyt laitettu keskikohtaa eikä loppua tuohon näkyviin, koska ei voida tietää vielä, että missä ne on ja mihin ne sijoittuu. Jäädään odottamaan, että mitä sarjan taiteelle tapahtuu. Ja pointtina tässä amatööritaideanalyysissä nyt siis oli se, että jos sarja jatkuu, niin se sellainen eksperttiyteen vaadittava 10 000 tuntia niin tulee aika monta kertaa täyteen. Eli siinä kehittyy jo aika hyväksi piirtäjäksi ja voi vähän katsoa, että mitä tekee. Tosin ihan näin radikaaleja tyylimuutoksia ei kaikissa sarjoissa tapahdu. Esimerkiksi omasta mielestäni hyvä esimerkki on Kentaro Miuran Berserk. Vaikka netissä usein sanotaan, että se taide on muuttunut, niin minun mielestä se on lähinnä kehittynyt niin, että alun tyylivirheistä on päästy eroon. Jatketaan tästä sitten seuraavaan uuteen osioon. Eli miten ikuisuussarja päättyy. Ja nyt ollaan... Anteeksi. Nyt ollaan toden teolla jännän äärellä, koska siis lähtökohtaisesti hän ikuisuussarjan määrittää se sen lopun epävarmuus ja sinne pääsemisen hitaus. Mutta kyllä nämä sarjat ihan sen meidän määritelmän mukaankin jo on lähtökohtaisesti sellaisia, että ne päättyy. Ja niiden on pakko päättyä. Siihen kuitenkin liittyy monia kysymyksiä, että miten tämä tapahtuu. Eli... ensimmäisenä. Kuka uskoo, että Nana vielä saadaan julkaistua loppuun? Nostakaa käsi ylös. Aluksi näytti, että nousee vain 3 kättä, mutta kyllä niitä tuli joku 10, parikymmentäkin ehkä. Entä kuka uskoo, että se vuodesta 2003 lähtien tauolla ollut X saadaan loppuun? Ei kukaan. Joo. Tämä ehkä kertoo siitä, että sellaisia sarjoja, mitä me käsitetään ikuisuussarjoiksi nyt, niin ne voi joskus tulevaisuudessa olla sellaisia, että ne ei enää ole ikuisuussarjoja, kun ei ne koskaan päättyneet. Sitten mennään seuraavaan kysymykseen. Tässä ollaan taas siinä salaliittoteorian äärellä, eli kuka lopulta tekee sen päätöksen siitä sarjan lopusta? Onko se Oda? Onko se kustantaja? Onko se myyntiluvut? Me saatiin jo kuulla kommentteja, mutta tuolla eturivissä on yksi käsi ylhäällä. Mikrofonin saako? Joo, siis tuosta Jonen lopusta sen verran, että mä oon kuullut, että jostain haastattelussa, tai no mä en ole ihan varma, mistä lähteestä, tää on alun perin lähtenyt, mutta siis Oda on kertonut vaimolleen, että miten One Piece loppuu, niin siinä mielessä se juoni on ja loppu on silleen niin sanotusti kiveen hakattu, että se loppu on silleen muunkin kuin Odan tiedossa. Joo. Et sen puoleen, mutta sitten tietenkin voisi lähteä aina salaliittoteorioitsemaan, että mitä se loppujen lopuksi on, mutta niinku, tämmöinen niinku sille, että se loppu on silleen tiedossa, ettei siihen pääsisi esimerkiksi välttämättä kustantajat hirveästi vaikuttamaan, jos se on niinku just semmoinen, että Oda on päättänyt sen ja kertonut vaimolle. Niin silleen, että... Kyllä. Itsekin olen kuullut, että loppu on tiedossa ja jotakuinkin juonikaari mietittynä päätökseen asti. Itse kuulin sellaisen tarinan, että Oda on kertonut eräälle lapselle, joka sai tietää, että hän sairastaa syöpää ja hänellä on viikko elinaikaa, niin hän oli laittanut Odalle viestiä, että voitko kertoa, miten One Piece tulee päättymään, ja Oda oli mennyt ja kertonut. Mutta mennään näistä mietteistä sitten seuraavaan kysymykseen. Tässä tulee nyt tämä Golgo 13. Anteeksi, mä oon puhunut ihan
mitä sattuu. Monesko tää on? 183. No, niitä on ehkä sitten 190, niitä pokkareita. Tää oli tosiaan 60-luvulta asti jatkunut sarja. Siitä mielenkiintoinen, että tää nyt jatkaa vähän tuota edellistä mietettä, että Tako Saito on aivan alusta asti tiennyt, että miten tämä manga tulee päättymään, ja hänellä on ollut näiden viimeisten lukujen kuvakäsikirjoituksetkin valmiina, koska hän ei silloin alussa tiennyt, että kuinka pitkään tätä sarjaa pystyttäisiin julkaisemaan. Mutta hänen mukaansa se tarina on jo pitkään edennyt vääjäämättömästi kohti loppuaan, mutta hän on myös haastattelussaan sanonut, että sen kohtalo ei ole enää pitkään aikaan ole ollut hänen käsissään, vaan se on täysin fanien käsissä. Eli jos tämä nyt silleen jotenkin käännettynä tarkoittaa sitä, että sarjasta imetään kaikki mehut irti ennen kuin se annetaan loppua, niin voi olla, että loppu ei tyydytä ketään. Mistä päästäänkin tosiaan tähän viimeiseen kysymykseen? Onko mahdollista lopettaa kunnialla? Tämä oli se, joka oli, josta tekijä Miyuchi oli sanonut vuonna 2009, eli Garasu no Kamen Glass Mask tulee loppumaan pian. Siitä on jo pidempi aika. En välttämättä ole enää tyytyväinen, mutta tämä on kuitenkin tosi klassikko shoujoa, kuten sanottu, ja sillä on ollut merkittävä vaikutus shoujon kehittymiseen ja valtavat paineet lopettaa se tarina kunnialla, joten toivotan Miyuchille kaikkea hyvää ja onnea tähän yritykseen. Ja jos me mietitään, miten ikuisuussarja loppuu, niin meillä on läjä esimerkkejä ikuisuussarjasta, jotka on päättyneet viime vuosina. Eli tässä tämmöinen pieni nostalgiapläjäys. No, tämä kysymys on ehkä vähän turha. Kyllä nämä muistaa, mutta tosiaan sieltä löytyy Inuyasha vuodesta 96 vuoteen 2008, From Eroica with Love vuodesta 76 vuoteen 2012, Bleach 2001 vuoteen 2016, Oh My Goddess 1988-2014 ja Naruto 99-2014. Parempi tässä olisi kysyä, että miten nämä loppui? Oliko kukaan tyytyväinen? Onko teillä mitään lyhyitä kommentteja tähän asiaan? Kukaan ei uskalla nostaa kättään. Tuolla ihan takana. No, Inuyasha oli kyllä semmoinen, että se toisti itteensä aika paljon kyllä, ja monet on sen varmaan huomannut kyllä, että sahako se Shikon jalokivi kokonaan edes kasattua saatiin se. Narakun kanssa tapeltiin koko ajan ja silleensä, ja lopulta se kävi noin. Narutossakin silleensä koko ajan Naruto jahtasi Saskeen loputtomiin asti, ja sitten lopulta molemmat menettiin oman toisen käteensä, ja sitten Narutosta tulee viimeinkin se Hokage, mitä se on jauhannut pikkupojasta asti. Mm. Perustaa perheen rakastamassa tytön kanssa, vaikka se ei edes tajunnut sitä rakkautta edes pitkiin aikoihin. Minä fanitin Naruto Hinata paritusta niin kauan kuin, ja mä olin tosi onnellinen, että Naruto valitsi Hinata. Oh My Godessista mä tykkään edelleen, vaikka nyt on suomeksi se on päättynyt, harmittaa se. Minä kyllä haluan lukea englanniksi sen loppuun, kun niin ihana sarja, mitenkö tuo Kosuken taide on muuttunut ensimmäisestä pokkarista niin kauniiksi kyllä. Kyllä, eli monenlaisia mielipiteitä lopuista, ja välttämättä kaikista ei löydy niin kuin pelkästään hyvää tai pelkästään huonoa. Itse keräsin kommentteja esimerkiksi Naruton lopusta, mitkä meni lähinnä silleen, voi vittu. En ehkä itsekään ollut ihan täysin tyytyväinen siihen, miten se loppui, mutta hyvä, että se saatiin päätökseen. Anime jättää vielä kyllä aika ison kysymyksen, kun anime taas jatkaa niitä pillereitä ja flashbackin. Kyllä. Kyllä. Pitää päästä jatkamaan sen pojan kanssa.
No, mutta mennään seuraavaan osioon, johon jäi aikaa hurjat 5 minuuttia max. Eli ideoidaan yhdessä. Nyt tämä homma toimii niin, että käännytte siinä lähellä olevan puoleen. Ja jos se on joku tuntematon, niin vaikka esittelette itsenne. Ja sitten mietitte yhdessä jotakin ikuisuussarjaa, joka on tässä tullut nyt esiin. Tai sitten sellaista ikuisuussarjaa, joka haluaisitte vielä nostaa esiin. Ja muutama ajatus sen tyypin kanssa siitä, että miten sarja tulee päättymään. Sanon 2 minuutin kuluttua. Okei. Mä valehtelin, mä en odottanut ihan 2 minuuttia, mutta meillä on tosi vähän aikaa ja mä haluaisin kuulla jonkun ideankin. Tuolta nousi 2 kättä, me nyt annetaan näille 2 ihmiselle suun vuoro, kun ne ensimmäisenä rohkeasti nosti. No siis mä ajattelin One Piece, mun mielestä siis se, sillä on joko se hieno mahainen loppus, että siellä on Shanks odottamassa jonkun sakepullon kanssa, että congratulations. Tai sitten se on se, että One Piece ei ole ja se oikea aare on ystävyys. Kyllä. Meillä kyllä itse asiassa One Piece. Me mietittiin tuossa justiin sitä, että ehkä ne vaan seuraavassa chapterissa ilmiityy sinne raftelille ja se on siinä. Sekin voisi olla ihan hyvä. Toi totta. No tässä nyt on ihan muutama minuutti, 2 minuuttia aikaa, niin onko jotain kysymyksiä tai kommentteja? Saa myös jakaa näitä ideoita, joita äsken puhuitte, jos haluaa. Nouseeko mitään? Kellään ei ole ideoita esimerkiksi Hunter Hunterin lopusta tai Salapoliisi Conanin lopusta? Okei. Okay. No jos kukaan ei halua paljastaa suuren yleisön edessä, niin minä päästän teidät pinteestä. Kiitos tosi paljon, että tulitte katsomaan. Kyllä mulla oli tällainen ihan loppudiaki. Kiitos.